Remu täällä ja tämä on järjestyksessään kolmas legendavideo pohjautuen NHL 16 tasoisiin ominaisuuksiin. Nyt vuorossa Ruotsi. Ja tässä videossa mä muokkaan vähän sitä konseptia, mikä mulla oli tuossa kahdessa ekassa videossa. Kuten muistetaan, ensinnäkin pelaajien määrä. Ekas videossa oli 25 suomalaista, plus vielä mä tein yhden myöhemmin vielä päälle. Tokas videossa oli 20 kanadalaista. Mulla oli tosin tehtynä niitä enemmänkin, mutta mä en vaan näyttänyt niitä. Ne oli vähän huonompia. Ja nyt näihin viimeiseen, näihin moderni NHL-legendasarjaan, kun tää on osa 3-6, niin osaat 3, 4, 5 ja 6, niin niistä tulee olemaan kaikissa 14 legendaa. 9 hyökkääjää, 4 puolustajaa ja 1 maalivahti. Eli kun 3 kentällistä, 2 pakkiparia, sitten aloittava maalivahti niin sanotusti tässä legendakattauksessa. Jossa mä siis tuun tässä videossa jälleen katsomaan ruotsalaisia, joo, jotka pelasivat NHL:ssä 2000-luvulla. Muita kriteerejä ei oikeastaan oo. Ja nämä pelaajat voi esimerkiksi olla vaikka vieläkin pelaamassa, mikä siinä. Mutta nämä on valittu siis aika lailla mielivaltaisesti. Totta kai mä pyrin ottamaan sieltä ne parhaimmat päältä. Mutta sitten kun mennään vähän alemmas ja alemmas, niin sitten siitä tulee vähän enemmän tai vähemmän valinnaisempaa. Ja vaikka nämä pelaajat pelas 2000-luvulla, niin se ei tarkoita sitä, että ne olisi ollut huippuja 2000-luvulla. Ne ei tarkoita sitä, että ne olisi ollut uransa huipulla just 2000-luvulla. Vaikka yleensä suurimmalla osalla näistä pelaajista, niin se tuli just siinä 90-luvulla. Joillakin taas ei, mutta näin voi käydä. Ja mä käyn nämä pelaajat jälleen kokonaisuusjärjestyksessä parhaimmasta huonompaa. Jos oli tasakokonaisuus, niin mä osaan valita, että kenet mä niinku esittelen ensimmäisen. Yleensä mä esittelen sen vähän legendaarisemman pelaajan, ainakin omasta mielestäni. Sieltä sitten ensimmäisenä. Toinen iso muutos koskee sitä, että mä oon tähän videoon raapustanut, tai no, tehnyt joillain erilaisilla tavoilla näille kaikille pelaajille NHL 16 malliset legendakortit. Semmoisia samanlaisia legendakortteja, mitä on NHL 16 tutissa ollut. Oli myös 15 samanlaiset melkeinpä. Niin mä oon tehnyt ne näille kaikille pelaajille. Mä tuun näyttää ne. Ja niistä tuli aika hyviä, vaikka itse sanonkin. Ja näihin meni aikaa, kyllä, myöskin. Ja sitten sinällänsä niin se vaikein osiohan aina näissä legendavideoissa, noissa kahdessa ensimmäisessä, niin ne oli kyllä tosi vaikeita editoida kaiken kaikkiaan. Tai siis no, periaatteessa ei vaikeita, mutta työläitä. Ja mulla tosin ei ole niin rajattomasti sitä aikaa. Niin se kaikista eniten aikaa vievi osuus oli se pelaajien klippien noutaminen sieltä internetistä. YouTubesta yleensä. Kato, mä kerron nyt miten se käy. Elikkä ekaksi etitään ne klipit, pistetään YouTube-hakuun jotain. Sitten katsotaan monta klippiä vaikka samasta pelaajasta. Ja sitten mä otan sieltä ne parhaimmat päältä. Niin paljon kuin sieltä vaan lohkes käytännössä. Mä pistän ne tonne lataukseen sieltä YouTubesta. Sit kun mä saan ne, niin mä en pysty niitä pistää suoraan vielä Vegasiin, vaan mun pitää käyttää ne Movie Makerissa, rendata ne siellä uudestaan, ja sitten mä voin vasta käyttää niitä Vegasissa. Ja sit kun on Vegasissa se yksi pitkä pötkö, sitten se pitää pätkiä niin, kuin niin pieniin mahdollisiin palasiin, ja sitten ne pitää ne klipit sijoitella sinne ympäri ämpäri tätä selostusta. Ja kun sen ottaa huomioon, niin se, että mä jätän ne täysin pois näistä viimeisimmistä legendavideoista, niin se puolittaa mun työmäärän. Mä tiedän, että monille se oli viihdyttävin osuus näissä videoissa. Se, että niistä oli niistä pelaajista niitä klippejä. Mutta tässä kohtaa mun mielestä mä en karsi laadusta suhteessa niin paljon kuin mitä mä saan aikaa itselleni käytettäväksi takaisin siitä. Joten sen takia ei paljon liikkuvaa kuvaa tässä videossa. Vaan statseja, vaan kortteja, vaan vähän selostusta. 14 pelaajaa. Tästä lähtee. Joten jotkut muistelee, että milloin sä oot viimeksi tehnyt legendavideo, missä ei ole mitään klippejä. No se oli legendavideo 4. Siitähän on, mitä siitä on, 11-10 kuukautta. Että ei sitä nyt niin pitkä aikaa. Sitä enemmän tein vielä legendavideo 2, legendavideo 1 ja sitä edelliset legendavideot kaikki ilman klippejä. Joten kun puhutaan ruotsalaisista NHL-legendoista, niin ihan vaan siinä niinku uran mittakaavassa. Sitä, että miten hyvä siitä äijästä, niin miten hyvästä äijästä puhuttiin pelaajana. Niin totta kai, sieltä nousee yksi nimi esille. Ylitse muiden ja se on Niklas Lidström luonnollisesti. Katsotaan se ensimmäisenä tästä näin. Mä oon näyttänyt tän jatkaa aiemmin legendavideo 3. Ja mä tein tän aikaisessa vaiheessa jo NHL 16. Ja sen legendakorttihan on NHL 16 hutissa. Mutta tottahan toki, ne on tehty hyvin heppoisesti kaiken kaikkiaan. Ja mun realistisempi ja pohjautuen just tää huutin ulkopuoliseen kokonaisuuteen tekemän legendakortti näyttäisi tällaisen. Sen sijaan, että luistelun laukominen ja taklaaminen olisi kaikki 92, niin ne on realistisemmin 85-89 välillä. Sen sijaan, että kädet ja puolustus olisi molemmat 96, niin sen sijaan ne vaihtelee 93-95 välillä. Mut kokonaisuus on silti jostain syystä suurempi kuin se huttikortilla, mikä on 94. Koska totta kai, Ruotsi ei tässä tilanteessa tuottanut vaan, sanotaanko,
2000-luvun parasta puolustajaa, mikä Lidström ehdottomasti oli, vaan Ruotsi tuotti tässä tilanteessa myös yhden parhaista puolustajista ikinä. Saattaapi olla joku top 4, top 5 sekä ominaisuuksiltaan että myös legendaarisuudeltaan. Tosin siinä legendaarisuudessa nyt pitää mun mielestä vähän vielä odotella. Eli Lidströmiä ihan vielä voisi julistaa kaikkien aikojen legendajoukkueeseen, mutta näin ajan mittaan kyllä se sinne varmasti tulee niinku pysymästi paikkansa hankkimaan. Lidströmillä oli semmosia ominaisuuksia, mitkä kaikki tiesi, että sillä on tosi hyviä, mutta sen sijaan sitten joitakin, mitä moni ei tiennyt. Esimerkiksi luistelussa Lidström oli yksi liigan parhaista puolustajista luistelun osalta, myös nuorempana. Sitten toi tietysti fyysinen osasto oli Lidströmin oikeastaan käytännössä ainoa heikkous, mutta sitä nyt ei ehkä pitäisi kuulostaa tai kutsua edes heikkoukseksi, koska totta kai Lidström teki taklausosastolla just sen, mitä piti. Fyysisyys 3,5 tähteä, laukuminen 4,5, kaikki loput 5. Tosin laukomisessakin Lidströmillä voisi sanoa, että pakille toi on ainakin tarkin veto, mitä sieltä löytyy liigasta. Ei ehkä kovin, ei lähelläkään, mutta silti tarkin selvästi. Myös Lidströmin peliäly, syöttäminen, hyökkäystietoisuus, ne on pakille niitä ihan parhaita juttuja, mitä voi liigassa edes ollakaan. Kurinalaisuus, ei ottanut mitään jäähyjä, mitään turhia jäähyjä uransa aikana käytännössä yhtään. Paineensietokyky 95, koska voitti Conn Smythen 2002. Sitten, 95 kestävyys. Niin pitkä ura, niin vähän loukkaantumisia. Ja lopulta sitten se puolustus, elikkä varmastikin tässä tulee miettineeksi sitä. Mä olisin vielä ollut muutama vuosi sitten eri mieltä siitä, että kenellä on paras puolustustietoisuus jääkiekkohistoriassa. Mä en edes ehkä sanonut Lidström, mutta kyllä nyt kun on vähän enemmän pystynyt jo tarkastelemaan jätkän uraa, niin kyllä se on sanottava, että Lidströmin puolustustietoisuus 97 on varmaan paras, mitä kenellekään legendalle voi raapustaa. Ikinä, milloinkaan. Virheettömyys omassa päässä oli jotenkin vaan konemaista. Pelaaja numero 2 on varustettu samalla kokonaisuudella kuin Lidström, jotenkin. Kummallisesti. Mutta kyllä tääkin jätkä oli vaan niin täydellinen pelaajana. Vaikka ei lähellekään samanlaista uraa ainakaan mittaisuudeltaan tehnyt. Peter Forsberg, 96. 9291, 9481, tossakin miettii, että toi on 88 taklaaminen, niin sitäkin vähentää huomattavasti kestävyys. Koska just nimenomaan se kestävyys on niin surkea tuolla, kuten näkyy. Mut sitten taasen, miten vahva se oli suhteessa kokoonsa, miten aggressiivinen se oli suhteessa kokoonsa, miten aggressiivinen se oli suhteessa siihen, että millainen status sillä oli yhtenä liigan suurimmista tähdistä. Ja puolustuskin vielä, jos se olisi tehnyt niin paljon pisteitä, varmaan olisi ollut selkeänkin kanssa vähän taistelua niin sanotusti. Vaikka ei tehnyt niin paljon maaleja, niin tiedettiin, että sen laukaus oli aivan laaseri, kun se lähti sen rannari kanssa. Ja sitten luistelustakin, niin mähän olin aikaisemmin viime vuonna Legendavideo 3 vähän eri mieltä tuosta Forsbergin luistelusta, kun tästä katsoo, että se ei olisi noin nopea ollut. Mutta loppujen lopuksi, kun vanhoista NR:istä tuli kaiveltua, niin oli se kyllä nähtävästi nopea ainakin pelintekijöiden mielestä. Kun näähän muistetaan siis, että nämä kaikki statsit pohjautuu vanhoihin NR:ihin, jotka on otettu 02-09 välillä. Koska siinä on mun data tällä hetkellä. Jos vapaasta voi mitään heikkouksia etsiä sen kestävyyden lisäksi, niin ehkä kurinalaisuus, koska just sen takia, koska oli vähän turhan aggressiivinen, niin otti vähän liikaa jäähyjä. Mut muuten täältä ei löydy mitään. Sentteri 80 kelvollisaloitukset, sentteri eurooppalaiselle hullu 80 tappeleminen vielä päälle. Käytännössä Forsbergin kädet oli huippuvuosinaan liigan toisiksi tai kolmanneksi parhaat Lemieux'n ja Jagerin jälkeen. Mutta lopulta näistä Forsbergin taidoista, niin täydellinen pelaaja kuin olikin, ei saatu jääkiekkomaailman näkökulmasta nauttia kovin pitkään. Äijä mursi itsensä käyttämällä liian pieniä luistimia. No ei se ehkä ollut se suoranainen syy siinä, mutta lopulta niin monet nilkkaleikkaukset, kuin monta niitä oli, yli 20, pakotti miehen eläkkeelle NHL:stä aikaisessa vaiheessa, jätti esimerkiksi huippuvuosinaan kokonaisen runkosarjan pelaamatta, tuli takas, pelasi niin vähän pelejä, mutta silti teki niin paljon pisteitä niissä. Mutta täällä me ei ollakaan katsomassa sitä uraa kokonaisuudessaan, vaan niitä huippuvuosia. Kuten tässä Forsbergin kokonaisuudella 96 on jouduttu silloin käyttämään 5 kautta. Ja niiden 5 kausien, kun katsotaan NR:stä, niin niiden ominaisuuksien keskiarvoja tähän, ja kun ne pysyy vielä noin korkealla, niin 96 oli loppujen lopuksi aika helppo saavuttaakin sieltä. Totta kai puolustustietoisuus vaikuttaa kaikista eniten siihen, ja
Ei sitä vaan voinut millään laskea NHL 08 ja 09 statseillä mitenkään alle 92. Nämä kaksi ekaa pelaajaa oli niin hyviä, että mä olin esitellyt ne jo viime vuoden legendavideo kolmosessa. Mut nyt pistetään uusi rauta tuleen. 92 Daniel Alfredsson. Voisi aika pettämättömästi väittää, että Alfredsson on Ottawan seurahistorian suurin legenda tähän mennessä. Nuorena alhaiselta varausvuorolta nousi yllättäen NHL vuoden tulokkaaksi 96 ja jatko erittäin tasaista suorittamista läpi 2000-luvun ihan ikämieheksi saakka. Tästä voi huomata, että sillä on kaksi roolia. Kyllä EA:n mielestä Alfredsson oli sniperi. Myöhemmin EA:n mielestä Alfredsson oli pelirakentaja. Mutta ehkä ennemmin Ottawan omat fanit voisi todeta, että Alfredsson oli kuitenkin kahden suunnan hyökkäjä. Alfredsson oli kuitenkin hyvä peli jokaisella osa-alueella. Kädet, snaippi, nopee, kahden suunnan pelaaja. Pystyi myös kokosekseen taklaamaan, vaikka nyt ei niitä aggressiivinen kuitenkaan ollut. Ei tähän löydy mitään heikkouksia, siis hyökkääjälle mitä siellä on? Aloitukset 60, laituri ei tarvii, tappelutaito 75, taitopelaaja ei tarvii. Mitä sen jälkeen tulee? Laukausten blokkaaminen 83, okei, hyökkääjä, ei niin tärkeä. Parhaat lukemat 93, harhauttaminen, reaktiotaidot, hyökkäystietoisuus, kurinalaisuus 89, ei ottanut paljon jäähyjä. Alfredsson saattoi huipulle olla liigan kokonaisvaltaisin oikea laitahyökkääjä. Lähtökohdat huomioon ottaen Alfredsson teki todella kovan uran, mutta tämä seuraava jätkä on siitä vähän toinen tarina, koska tämä herra oli jo nuorena oikeastaan projektoitu olemaan jollekin seuralle franchise-pelaaja, kun ainoana ruotsalaisena ykkösvarauksena ja ensimmäisenä eurooppalaisena ykkösvarauksena Mats Sundin oli aikamoinen biisti. Hirvittävillä mitoilla 196 senttinen keskushyökkääjä oli käytännössä Toronton ykkössentteri 15 vuotta putkeen melkeinpä. Sentteri pelirakentaja, laukominen kädet yli 90, kaikki muut 88. Ottaen huomioon, että Sundinin koko nyt oli noinkin paljon, niin ehkä 88 taklaaminen on jopa yllättävän heikko. Siksi tästä tuloksesta ei pidä ihmettyä, vaikka tää nyt onkin sentteri, pelirakentaja, millä nyt oikeastaan taklaaminen on vähän niinku varmasti yleensä aina heikoin statsi, mutta tässä kohtaa, kun koko oli noin paljon, niin se on yhtä hyvä luistelu ja puolustuksen kanssa. 92 kokonaisuudella sama kuin Alfredsson, 92 kokonaisuudella yksi parhaista senttereistä liigassa läpi vuosien. Tähtimerkinnöistä kuitenkin näkee, että puolustusfyysisyys kuitenkin jää sitten vähän taaksepäin, mutta niillä on vähän kaikilla näillä statseilla vähän erilaiset asetukset sen suhteen, että millä lukemilla tulee 5 tähteä ja millä ei. Kun täältä nähdään, että totta kai ton kokoisella hyökkääjällä ei ehkä ollut harhauttaminen ja reaktioita niin hyviä kuin sitten taas syöttäminen ja kiekohallinta. Kurinalaisuus 80, ihan on, ei siinä ollut mitään ihmeellistä suuntiin niin jäähymäärissä, ne oli ihan normaalit niin sanottu. Laukomisessa on tosi yllättävää, että ton kokoisella äijällä rannelaukauksen voima on noinkin paljon kovempi suhteessa lämärin voimaan, koska yleensä kun nämä on pohjautettu Shane Malloyn päivityksiin, että mitä Malloy on tehnyt nyt tässä NRissä, niin melkeinpä aina lämärin voima on kovempi kuin rannelaukauksen voima. Jos rannelaukauksen voima on parempi suhteessa lämärin voimaan, silloin ne on yleensä tasan. Mutta tässä kohtaa näköjään rannelaukauksen voima on ollut selkeästi kovempi lämärin voiman kanssa, että se on jopa yhden pykälän parempi. Se on harvinaista. Tosi harvalla pelaajalla on esimerkiksi kahden pykälän ero siihen suhteessa. Ja mä en kai tiedä yhtäkään, kenellä olisi kolmen näistä mun tekemistä legendoista. Sundin oli kuitenkin kokoisekseen sulava luistelija, varsinkin nuoremmalla iällään. Ketteryys parempi kuin kiihtyvyys, nopeus kuvastaa sitä. Ja sitten ne parhaimmat lukemat siellä. Totta kai siellä on syöttäminen kiekohallinta 92. Mutta 91 löytyy myös jostain fyysisyydestä. Tasapaino, voimakkuus 91. Kestävyys 90 teki tosi pitkän uran ilman juuri minkäänlaisia loukkaantumisia. Kokoisekseen Sundinhan nyt tietystikään ei ollut kovin aggressiivinen suhteessa, niin kuin kokoon taaskin, mutta silti 84 on solid aggressiivisuus tähän mennessä Forsbergin jälkeen toiseksi paras esitetystä. Ja sen lisäksi Sundin, vaikka nyt on lähtökohtaisesti pelirakentaja ja on se offensiivinen Toronto ykkössentteri, niin pystyi pelaamaan omaan päähän solidia pelejä ja oli erittäin vahva etenkin aloituksissa. Tämmöisellä franchise-pelaajalla meni yllättävästikin kerrankin 80-luvulla ykkösvaraus oikeaan osoitteeseen. Tästä viidenteen pelaajaa, 5-14, ja nyt mennään pikkasen kokonaisuudessa alaspäin, mutta oikeastaan jo pikkuhiljaa syystäkin. Markus Näslund, 90. Markus Näslund oli 2000-luvun alussa aika varmasti liigan paras vasenlaitahyökkäjä.
mutta silti se ei lähtökohtaisesti saa sitä hyvää, sitä huippukokonaisuutta, niin kuin Alfredson, niin kuin Sundin. Toisaalta siksi, että Näslundin huippuvuodet, ne esiintyi vähän kapeammalla aika-alueella suhteessa Alfredson ja Sundiniin. Ja toisekseen Näslund ei ollut läheskään niin hyvä omassa päässä. 88 luistelu, joo, ihan hyvä, koska siihen pitää ottaa mukaan se tasapaino myös. Laukuminen 91, kädet 92 on sitten taas sitä peruskauraa niin sanotusti. Ne on pykälän parempi molemmat kuin mitä Sundinilla. Ja kädet on yhtä hyvät kuin Alfredson, mutta laukuminen on vähän parempi. Mut sitten, taklaaminen 81 taitaa olla tämän koko videon toiseksi huonoin. Puolustus 84. Taitaa kanssa olla sieltä, olisiko ollut tasoissa huonoimman kanssa. Mut näistä lukemista huolimatta sitä ei voi kiistää, että jätkän taitotaso oli aika kova. Ja vaikka Pittsburghissa ei ura vielä auennut ihan kukoistukseen, niin Vancouverissa niin todella kävi. Jälleen yllättävästi rannelaukauksen voimassa on yksi pykälä enemmän kuin Lämärissä. Mutta nyt se oli jo vähän niin kuin jo enemmän tiedossa niin sanotusti. Kaikki tiesi, että Näslundin rannari snaippi oli kyllä liigan parhaimmistoa. Mutta sitten taas luistelussa tuli vähän kummallisimpia juttuja esille, että Näslund ei nähtävästi ollut niinkään nopea, mutta se tuli siitä kiihtyvyydestä näköjään, ainakin se oletettu nopeus ja millainen se sitten olisi ollut tuolla. Mutta sitten taas, missä tämä homma vähän hajoaa, on tasapaino 84, voimakkuus 84 ja fyysisyys, aggressiivisuus, taklaaminen vaan 76. Kun tuohon ottaa huomioon, että sillä on yhä se 90 kestävyys, niin aika nähtävästi yllättävän moni näistä ruotsalaisista, paitsi nyt Forsbergia lukuun ottamatta, pystyi tekemään yllättävän pitkän ja kestävän uran ilman loukkaantumisia. Näslundkin pystyi siihen, ja vähän yllättäenkin, koska se ei ollut niin vahva fyysisesti, ei ollut kauhean iso kokoinen, ja muutakaan, 3,5 fyysisyys tähdissä. Mut sitten puolustuksessa taas, laukausta blokkaa 7,3. Kyllä tässä mä luin sen Jarkko Ruudun kirjankin, niin sielläkin kyllä kerrottiin sekä viime videossa esiintyneestä Bertuzzista, ja nyt tässä kohtaa Näslundista, että ne ei ollut kauhean kiinnostuneita pelaamaan oman pään peliä. Se kertoo hyviä tarinoita siellä tästä niiden ketjun pelaamisesta, ja sitten kun sentteri oli Brendan Morrison, niin kaikki puolustusrapa laskeutui sen Morrisonin niskaan, ja sitten kun se syytti niitä Näslundia ja Bertuzzia sitten, että miten te nyt ette ollut puolustanut, niin sitten sä saitte siitä vaan yhä enemmän rapaa niskaan. Mutta sitten todellakin vielä siellä käsissä, että tarvitsin niitä kyllä käsiäkin siinä, että pystyi tekemään hyvää tulosta, ja niin se kyllä olikin, mutta taas siellä syöttäminen heikoin käsissä kuitenkin. Ja siinä oli kaikki 90-set. Niitä oli ruotsalaisia tällä kertaa 5 kappaletta, ja ne oli oikeastaan ne huippupelaajat, mitä Ruotsilta nyt oli tässä. Totta kai, kuten kaikki muistaa, jos te olette vanhoja NR:itä pelannut, niin siellähän oli just tasan ne 4 hyökkääjää ja 1 hyvä puolustaja Ruotsilla niissä vanhoissa NR:issä. Ja ne oli just nää. Joten nyt mennään sen 90-set alle. Ja ensimmäisenä pelaajana 80-sistä 89 kokonaisuudella jatketaan Vancouverin äijillä Mattias Öhlund. Mattias Öhlund oli solid 2 suunnan puolustaja NHL-tasolla. Vancouverissa pelatessaan se sai äänestyksiä Norrikseen, sai äänestyksiä All-Stars-kentällisiin, vaikka se nyt ei ikinä ollut siellä huipulla. Ja se oli silti yllättävän hyvä siellä taustalla. Tosi fyysinen, isokokoinen puolustaja, joka varsinkin silloin Vancouverissa pystyi tekemään tulosta myös hyökkäyspäähän. Öhlund on käytännössä lopettanut jo, mutta se oli silti vielä NR16, kuten tässä näkyy muokkaamaton automaattinen screenshotti. Tuossa kuitenkin on jo vähän rumaa tuo musta silmä, niin otin vähän vuotta vanhemman kuvan nyt tähän legendakorttiin sitten. Puolustus 5, luistelu 5 tähteä, jostain syystä fyysisyys 4, koska mä en itse asiassa edes tiedä. Kortissa se näkyy paljon helpommin, että se on 88 ja se on paras tähti yhdessä puolustuksen kanssa, kun hyökkäystähti jää vähän siitä alle. Ja luonnollisesti usein pakilla melkein aina laukominen on heikoista. Poikkeuksiakin tullaan vielä näkemään. Kun tässä Öhlund, kun katsotaan statseja, niin sieltä huomataan, että joo, tossa voi olla joku ihmeellinen epätasapaino, kun te katsotte noita harhauttamisia ja reaktiotaitoja, mutta noi on suhteutettu NHL 08 ja 09. Öhlundilla oli hirvittävä ero harhauttamista ja reaktiotaitojen välillä niissä peleissä. Joten kyllä se pitää näkyä tässäkin nyt sitten. Veto. Öhlund, sillä oli ihan hyvä se tykki viivalta. Kyllä se sitä maaleja jonkin verran teki. Ja kuten huomaa, niin esimerkiksi tässä oli Suomi-legendavideo Sami Salo, sillä tuli vaan 83 laukuminen, vaikka se veto oli kovempi, koska tarkkuus on selvästi Öhlundilla parempi. Myöskin nuorena poikana Öhlund hyvä luistelu, suora luistelu, nopeus 88 siellä, mutta se mistä pakki tietysti tunnetaan, mistä Öhlund tuossa koossa tunnetaan, niin se, että se käytti kokoaan hyvin hyväkseen, tasapaino 90, voimakkuus 90, taklaus 87, että näin. Otti ehkä vähän turhan paljon jäähyä, mutta yleensä pakit ottaa vähän enemmän jäähyä kuin hyökkää, joten toi on vähän niin kuin normaaliakin jo, paitsi on 75 kurinalaisuus ja vielä solid puolustus siinä. Tuossa voi näyttää, että tuossa on jotain ihmeellistä kikkailtu tuossa puolustuksessa, kun siellä on jostain syystä aloitukset 58, mutta näinhän se on. Kyllä siellä on vähän kikkailtu, jos te laskette kertoimia.
Nimittäin jos se olisi 57, niin silloin se puolustus olisi hutti legendakortissa ollut vaan 87, eli pykälä huonompi. Ja jos mä taas olisin nostanut jotain noita muita puolustustätsejä, niin silloin se kokonaisuus olisi noussut jo 90. Enkä mä sitä halunnut, vaan olisi NRistä mä laskin sille, että 89 olisi just täydellinen kokonaisuus Ölundille. Ykköskeuruksen varaus 94 teki lopulta pitkän uran varaaja seurassa. Toisin kuin tää seuraava pelaaja, joka teki oikeastaan seurasiirron ja jakoi NHL-uransa pääosin kahdessa organisaatiossa, vaikka pelaskin vielä ainakin kolmannessa siihen päälle. Elikkä tämän legendavideon maalivahti Tommy Salo. Vaikka hetki teki solidin NHL-uran, vaikka se oli 90-luvun loppupuolella yksi ja myös 2000-luvulla yllättäen yksi liigan aliarvioidumista maalivahdeista, vaikka NRissä se ei kyllä kokonaisuuksien puitteissa näkynyt tosin, mutta kuitenkin Salo oli yleensä Suomelle riesa. Mutta myös joissain tilanteissa ei. Jos tässä olisi tässä videossa niin kuin yksi klippi, minkä mä tähän jaksasin kaivaa, niin se olisi se Vladimir Kopatin punaviivapommi Tommy Salon kypärästä maaliin 2002 Salt Lake City -olympialaisissa. Se on se, mistä Salo muistetaan, koska suomalaiset tykkää muistella sitä, kun ruotsalaiset epäonnistuu. Se on ihan luonnollista, mutta ehkä sen yhden maalin taakse voi katsoa vähän tarkemmin. Siinä vaiheessa Salo oli jo vähän niinku NHL-ura oli jo pikkuhiljaa kääntymässä laskua, voisi oikeastaan sanoa, että se oli se ensimmäinen hetki, kun niin alkoi käymään. Ja 2003-04 kauteen mennessä hommat oli jo vähän huonommin, ja se jäikin jätkä viimeiseksi NHL-kaudeksi, koska työsulku. Tosin se pelasi jo 2005 kaudella Euroopassa ilman työsulkusopimusta, mutta kuitenkin. Kun katsotaan varsinaisesti statseja, niin nämä on kaikki jälleen laskettu hyvin tarkasti vanhojen NHL:n pohjalta 02-03-04-05. 0-15 on nyt vähän vähemmän käytetty oikeastaan vaan Maker Averagein kanssa, eli sen, että siinä oli eri tekijät niillä statseilla kuin 020304, mutta silti mä oon niinku suhteuttanut ne siihen, että paljonko vaadittaisi, että se kokonaisuus 89 sieltä lohkeaisi. Ja se lohkesi näillä statseilla. Kunto 95, eli Salo pelasi tosi paljon pelejä. Muuten 90-siin pääsee vaan reboundit ja jalkojen väli. Heikompina ominaisuuksina maila korkein, 85 koska korkein, nyt yleensä on aika heikkoja. Aggressiivisuus 84, joka oli oikeastaan jopa yllättävää. Ja sitten pelin avaaminen 84, koska siis pelin avaaminenhan nyt pitää selittää jotain näistä. Elikkä kestävyys on jälleen se maalivahdin loukkaantumisjuttu, mutta se ei vaikuta kuin BGM-modessa, koska eihän hutissa nyt maalivahdin voi esimerkiksi loukkaantua. Ja sitten tuolla on esimerkiksi kiekoriisto, eli se on, tarkoittaa pokecheckia, eli se, että se työntää se mailaa eteen ja yrittää tehdä katkaisun. Ja sitten tuolla on vielä tuo pelin avaaminen, joka on englanniksi puck playing frequency, eli kuinka usein, kuinka halukkaasti maalivahti tulee esimerkiksi maalin taakse hakemaan sitä kiekkoa. Ja se on siis ihan peliälyn ominaisuus, koska yleensä tietokoneet hän ohjailee niitä maalivahtia siellä. Joten siinä Salo, totta kai 15 vuotta sitten, kun mennään 20 vuottakin sitten, niin 183-seittinen maalivahti, niin kyllä se luokiteltiin jo siinä vaiheessa vähän pieneksi, mutta nykystandardilla se alkaisi jo olemaan pikkuhiljaa kääpiö maalivahdin tasoinen, mutta ei se siihen aikaan se oli ihan normaali. Mutta kyllä se noissa korkeissa vähän taas näkyy. Kun tuossa huttikortissa vielä otetaan se esille, niin 85 selkeästi heikoin tuolla näistä statseista, kun sijoittuminen paras jo. Totta kai, mitä enemmän on semmoinen pienikokoisempi maalivahti, sitä enemmän kannattaa olla just semmoinen perhostyylin tosi ketterän oloinen torjuja, ja sitä enemmän se painottuu noihin alempiin statseihin noissa huttikorteissa. On taas joku seisoma maalivahti, joku Martin Brodeur, niin silloin korkeat ja matalat saattaa olla yllättävän kovinkin jopa suhteessa nopeuteen. Seuraava pelaaja. Pudotetaan kokonaisuudelle yksi pykälä alaspäin. Kokonaisuudelle 88. Kenny Jönsson. Kiekollinen pakki, joka oli myöskin hyvin aliarvioitu urallaan, koska ehkä yllättävän moni teistä ei jopa ehkä kuulu tästä edes ollenkaan. Kyseessä on siis ehkä jopa paremmin tunnettu, mutta paljon lyhykäisemmän NHL-uran tehnyt Jörgen Jönssonin veli. Jörgen Jönsson tunnetaan siitä, että sillä on eniten maaotteluita Ruotsin paidassa, ja se on käytännössä seura-ikoni käytännössä Färjestadille. Sen lisäksi se esiintyi usein MM-kisoissa, minkä takia siitä tulee se suhde suomalaisiin vähän tutummaksi. Mutta Jönsson esimerkiksi, niin sillä olisi ollut vähän parempi NHL-ura varmaan, jos olisi pystynyt sopeutumaan ympäristönsä paremmin. Jos olisi pelannut jossain ison marketin joukkueessa, niin se olisi varmaankaan ollut edes noin hyvä kuin mitä se tässä on. Mutta se pelasi jossain pieni markettisessa New York Islandersissa. Totta kai se oli New Yorkissa, mutta se oli Islanders. Rangers kahmii aina siellä sen isomman marketin joka tapauksessa edukseen. Paikka Islanders on ollut paljon menestyksekkäämpi viimeisten, sanotaanko 40 vuoden aikana NHL:ssä. Jönssonin niin sanottu koti-ikävä kasvoi lopulta niin suoriksi, että se palasi Ruotsiin yllättävän nopeasti.
ja meni pelaamaan johonkin Allsvenskaniin. Nähtävästi oli tehnyt jo tarpeeksi rahaa omasta mielestään Islandersissa ja NHL-vuosinaan, koska meni pelaamaan sitten Allsvenskaniin. Totta kai se oli Allsvenskanin parhaiten palkatuin pelaaja silloin, mutta silti se oli joku Ruotsin kakkosarjataso. Ja Jönsson valittiin Ruotsin olympiajoukkueeseen vielä Torinoon 2006, sieltä Ruotsin kakkosarjatasolta. Niin ei kyllä Suomessa ottanut ikinä oikeastaan käydä. Jere Lehtinen valittiin MM-kisoihin Mestiksestä, tai siis ykkösdivarista, vuonna 1992. Mut muuten, tuleeks mitään mieleen? Ei mulle ainakaan. Sen jälkeen vielä seuraavana vuosinakin se valittiin aina MM-kisoihin, sieltä Rögleestä. Rögle oli aika tärkeä Ken Jönssonille pelata siellä. Kun mennään näihin ominaisuuksiin, niin Ken Jönsson oli erittäin laadukas top 4 pakki NHL:ssä. Jotkut kriitikot, varsinkin Islanders-fanit, sanoivat, että se olisi top 10 pakki NHL:ssä. No ei ehkä ihan kuitenkaan. 88 on ihan soveltuva. Parhaimpina ominaisuuksina kunto 90. Joo, sillä oli suurin peliaika Islandersin pakista monta vuotta putkeen. Sitten taas sen syöttäminen 89 kohdalla, 89 hyökkäystietoisuus, mailapuolustus, voimakkuus, tasapaino. 89 löytyy aika paljon. Selkeitä heikkouksia, ei niinkään. Laukuminen 4 tähteä, fysisyys 4 tähteä. Enpä nyt sanois. Kyllä tosta 81, jos on laukaustarkkuus pakilla, niin se on aika hyvä. Ja 85 harjoittaminen pakilla, aika hyvä. 88 nopeus pakilla, sekin on aika hyvä. 88 puolustustietoisuus. Nämä kaikki top 4 pakin ominaisuuksia. Semmosia yleisiä sellaisia. Totta kai ei se Jönsson niin kauhean fyysinen ollut, 81 aggressiivisuus. Solid top 4 puolustaja. Hän on urallaan, vaikka se tosin se pelasi Islandersissa ja Islandersissa nyt oli enemmänkin kärkipakki. Sen takia, koska siellä taso oli mitä oli. Se taisi loistaa siellä. Kun pelaaja numero 9 pudotetaan kokonaisuutta jälleen pykälällä alaspäin, niin tää jätkä ehkä saattoi loistaa pikkasen enemmän, koska no, oli hyökkääjä ja teki paljon pisteitä, vaikka ei ollutkaan läheskään täydellinen pelaaja. Mihal Nylander. 87 kokonaisuudella. Tämä on Alexander Nylanderin juuri vastikään, koska mä nauhoitan tätä videota draftin jälkeisenä päivänä. Oli muuten kyllä aika helvetin hyvä varaustilaisuus suomalaisittain. Mutta Alex Nylander varattiin Buffaloon numerolla 8. Ja siitä vielä pari vuotta aikaisemmin Toronto oli varannut vanhemman pojan Williamin. Ja tämä herra on heidän isänsä. Mä luulen, että jos tämän pojat aikoo tehdä NHL-uran, niin niitten on oltava vähän kokonaisvaltaisempia kuin mitä tämä isä Nylander oli. Totta kai loistava pelirakentaja. Mutta mitä muuta Nylander oli? Offensiivisesti sit selkeästi kovimpia, mutta laukomisen ja käsien erolla 4 pykälää, niin puhutaan just nimenomaan täysin syöttö ensin tyyppisestä pelaajasta. Ja sitten taklaaminen 80. Jos mä sanoin, että Näslundilla oli toiseksi huonoin, niin tässä on se huonoin. Taklaaminen 80, Nylander ei ollut oikeastaan minkään näköinen fyysinen olemus kentällä. Puolustus 84 myöskin. Heikommasta päästä. Kun tässä katsotaan näitä tehoja, niitä muuta, niin totta kai mä oon valinnut joukkueeksi taustalle Rangersi, mutta eihän se Rangersissa pelannut eniten pelejä. Tosin se teki siellä eniten pisteitä, tai oikeastaan olisi ollut paras piste keskiarvo. Joten jos mä alan valitsemaan joukkuetta näille pelaajille, varsinkin niille, jotka on ollut ties missä, pelannut monessa seurassa, niin silloin se yleensä tulee 3 kriteeriin, millä mä määrittelen sen, että minkä joukkueen mä otan. Yleensä se on se, missä on pelannut eniten pelejä. Se on tavallista varsinkin puolustajille, melkeinpä aina. Mutta toisaalta mä voin valita sen myös tehtyjen pisteiden perusteella, tai sitten, että kuinka kova piste keskiarvo niillä on ollut siinä kyseisessä joukkueessa. Ja Nylander teki aika paljon pisteitä Rangersissa. Tosin se saattoi olla Jaagerin syytä, koska se pelasi Jaagerin kanssa samassa ketjussa silloin työsulun jälkeisellä ajanjaksolla ne muutamat vuodet. Ja siitä se varmaan tulikin joo. Mutta näin yleisesti Nylander oli kuitenkin top 6 hyökkääjä, koska eihän se ollut kokonaisvaltainen franchise-pelaaja, ei lähellekään. 3 tähden fyysisyys, 70 aggressiivisuus, 75 taklaaminen. Siinä on jopa annettu vähän myöten. Ei se ehkä pitäisi olla edes 7-5. Mutta toisin kuin Näslundilla, niin vaikka Nylander on vähän pitempi jätkä, pitäisi lähtökohtaisesti olla vähän kovempi jo fyysisesti, niin ei, sillä on selkeästi heikompi toi kestävyyskin jo 84-tyyppinen tappelu 65, koska luonnollisesti. Vaikka Nylander oli solid luistelija, se oli ihan ok veto, se oli enemmänkin tarkka kuin kova, niin silti muistellaan sit pelirakentelusta. 92 syöttäminen on ylivoimaisesti paras ominaisuus. Myös kiekohallinta 90, kolmanneksi paras, koska hyökkäystietoisuus 92. Jälleen toi reaktiotaitoja harjoittamista ero on kaivettu NHL-kasista ja 9. Ja vielä puolustuksessa, sentterinä, aloitukset 7-8 ei ole kauhean vakuuttavat, kuten ei myöskään laukaisten blokkaaminen 7-5. Ja puolustustietoisuus 8-5 on aika sellainen perus semmoiselle, joka ei kuitenkaan ole kauhean hyvä puolustuspelaaja, mutta silti koska NHL solid NHL-pelaajana, niin melkeinpä kaikilla nyt sentään on edes jotain siellä puolustuksessa. 8-5 on yleensä semmoinen haamuraja. 86
niin sitä varten pitää jo osata puolustaa. Mut 85 ei niinkään. Se on semmonen erokato. Malloy antoi tosi monelle tänä vuonna 85 puolustustietoisuuden, mukaan lukien Ovechkin, Malkin. Mutta 86:lle niitä oli jo aika vähän, ja sitä parempiakin. Mutta tässä oli Nylander, katsotaan mihin pojat yltää lopulta. Kun siirrytään pelaajaan numero 10, joka on Kim Johnson. 87 kokonaisuus, vasen puolustaja, tai siis lefti, hyökkäävä puolustaja. Elikkä nyt ei ollakaan enää missään kahden suunnan pakeissa niin kuin aikaisemmin. Viimeinen pakki, se on hyökkäävä pakki. Ja täällä laukominen ei ole huonoin ominaisuus, vaan taklaaminen, joka on aika yleistä hyökkääville pakeille. Paras ominaisuus, kädet, se on yleistä hyökkäävälle pakille. Luistelu on myös vahva, se on yleistä hyökkäävälle pakille. Puolustus, yllättävän heikko, myös se on yleistä hyökkäävälle pakille. Kaiken kaikkiaan Johnson siis pelasi parhaimmat vuotensa Philadelphiassa. Vaikka ne, jotka NRIä vielä pelas, niin saattaa muistaa Johnson jostain muusta kuin Philadelphiasta, esimerkiksi Minnesotasta. Minnesotassa ei ollut enää niin vahva työsulun jälkeen. Johnson oli parhaimmillaan ennen työsulkua. Ja se oli jo parhaimmillaan silloin, kun esimerkiksi Lindras ei enää pelannut siellä, joten se vielä kuvasti jätkän arvoa. Se oli ykkös ylivoiman viiva pyörittäjä Philille monta vuotta putkeen. Johnsonin ura ei kuitenkaan lähtenyt kauhean suotuisasti käyntiin. Tosin se on yleisempää pakille, ja tosin se on yleisempää vielä hyökkäävälle pakille, koska pitää oikeasti todistaa, että osaa myös puolustaa. Ja kyllähän Johnson sen todisti, kyllähän se oli ihan solid omassa päässä. Mutta fyysinen osasto sitten oli vähän toinen juttu, 3 tähteä fyysisyydestä vain. Siinä on selkeä ero. Nopeus 89 hyökkäävälle pakille, se on aika yleistä myöskin. Veto on pikkasen tarkempi, pikkasen kovempi kuin mitä esimerkiksi edellisellä pakilla Ken Jönssonilla oli. Ja jälleen noin harrauttamisten ja reaktiotaitojen erot, niin ne on mun mielestä kyllä hyökkäävälle pakille yllättävän paljon. Mutta jälleen NHL 08 ja 09 väitti niin, mä uskon niitä. Puolustustietoisuus 87 on heikoin tämän videon puolustajista, mutta silti se on ihan solid ja riittää 87 ja top 4 pakin arvio. Ja näin siirrytään jo pelaajan 11/14 ja pudottaa jälleen kokonaisuuden 1 pykälä alaspäin. 86 kokonaisuuteen ja tähän mennessä jostain syystä ainoaan Tampa legendaa, minkä mä oon tehnyt, koska ne Cavalierista ja sen Luisista ja näistä mä tarviin vähän enemmän statistiikkaa. Mut toistaiseksi ainoa Tampa legenda, minkä mä oon tehnyt, on Fredrik Modin. Kaisuna hyökkää, jolla paras tätsi on laukominen. Tosin taklaaminen luistelu tulee toisena, mutta silti. Kädet puolustus huonoimpina. Kyllä tästä huomaa selkeästi, että millainen jätkä oli pelaajana. Jättimäinen peluri. Jolla oli, kuten kohta kun mä poistan ton legendakortin, niin näette, että oli varmaankin hyökkäistä liigan kovin lämäri. Fredrik Modin muistetaan esimerkiksi Torinon olympialaisista siinä, että se pelasi Ruotsin ykkösketjussa Sundinin ja Forsbergin kanssa. Myöskin 2004 World Cupista, kun Modin tasotti pelin Suomea vastaan 4-4, vaan oliko se nyt vähän reilu 10 sekuntia ennen loppua. Mut Modin oli yleensä just semmonen pelaaja, varsinkin Tampassa. Pelas kärkiketjuissa, ei ollut mikään huipputalentti, mutta silti se oli se rasva, joka pisti sekä Tampan että Ruotsin kärkiketjut pyörimään niiden huippuvuosina. Torinon olympiakulta, Tampassa Stanley Cup 2004. Siellä ne Modinin huippuvuodet oli. Totta kai sitten pelasi sitten vielä Columbusessa ja Atlantassa ennen kuin lopetti. Mutta siellä Modinin vahvuudet pääsi oikeuksiinsa. Käsissä reaktiotaidot parhaimmat. Laukomisessa järkyttävä 9-3 lämärin voima. Muut statsit laukomisessa ei pääse edes lähellekään. Ja myöskin mä luen statseissa, kun se, että lämärin voima on automaattisesti yleensä kovempi kuin rannelaukauksen voima, niin yleensä myös rannelaukauksen tarkkuus on automaattisesti kovempi kuin lämärin tarkkuus. Mutta tässä sekin on jälleen pyörittynyt päälaelleen. Elikkä mun rikkoo vähän standardeja täällä. Samoin nopeudessakin, varsinkin sitten taas nuorempana, kun huomaa niistä vanhemmista äänäristä nimenomaan, niin Modin oli myöskin yllättävän nopea, vaikka yleensä kaikki sanoi, että se oli kyllä niin hidas, mutta silti 87 on ihan ok. Myöskin luistelussa sekä fyysisyydessä tasapaino, voimakkuus parhaimpana 89. Mutta tosta fyysisyydestä huomaa, että Modinilla oli vähän ongelmia kuitenkin säilyä terveenä, kuten huomaa tosta 7-7 kestävyydestä, että ei se kyllä ollut ihan parhaimmasta päästä. Mutta silti kahden suunnan hyökkäjällä, niin totta kai osaa sen puolustushomman vielä. Ja vaikka sitä ei tuosta puolustustietoisuudesta näe sen takia, koska puolustustietoisuus on vähän semmonen, että kun se vaikuttaa vähän liikaa kokonaisuuteen, niin se vähän on niinku semmonen liukusäädin kokonaisuudessa sekä pakeille että hyökkäjille. Sen takia Ovechkinilla on niin hyvä puolustustietoisuus esimerkiksi. Mutta se, mistä se huomaa sen alivoimapelaamisen esimerkiksi, on laukausten blokkaaminen, mikä 84 hyökkäjälle on yllättävän hyvä. Mailapuolustus 87 myös tolla kropalla saattaa olla vähän helpompaa kuin tavallisesti. Joten siinä Modin se oli ainoa 86, kun jälleen pudotetaan pykälällä alaspäin. Ja nyt saattaa tulla semmonen jätkä, mitä monet ei ehkä oo tästä jätkästä niin paljonkaan kuullut. 85 Magnus Arvedson.
Ja heti kun katsotaan korttia, niin huomataan oikeastaan syy sille, että miksi sitä ei puhuttu niin paljon yleensä. Puolustus 88, selkeästi paras ominaisuus. Kädet 83, eli Arvidsson ei ollut niin flashy player, eli sen taitotaso oli mitä oli, mutta peli jäljy jotain muuta, vaikka ei tehnyt paljon pisteitä. Ja suurin osa niistä pisteistäkin tuli vielä sen myötä, että se pelasi kärkiketjuissa siinä kolmantena lenkkinä, mikä oli se rasva, joka liitti sen kemian siihen, että pystyi tekemään kovaa tulosta ne kärkiketjut muuten. Mutta se, mistä Arvidsson muistetaan, niin oikeasti tämä jätkä, vaikka se ei niin paljon pisteitä tehnyt, niin tämä sijoittui parhaimpana vuotenaan SELK-äänestyksessä toiseksi. Joten niin lähellä oli, että Arvidssonin nimi olisi piirtynyt oikein kunnolla NHL:n ja muutenkin jääkiekkohistoriaa. Mutta 88 puolustus on siitä ihan ansaittu esimerkki. Arvidsson saattoi olla parhaimmillaan koko liigan paras takakarvaaja. Elikkä pitäisikö sitä mailapuolustuksen silloin olla joku 9-3 tai jotain? No ei se vaan oikeastaan voi, koska puolustus vaikuttaa niin paljon kokonaisuuteen, niin 85 kokonaisuus, kato kun yleisesti pitää ottaa huomioon, kuinka hyvä on lätkäpelaajana sitten taas niin kuin yleisesti, niin se, että pitää ottaa myös se laukominen, 84 lämärin tarkkuus ja kiekon käsittely, 83 harhauttaminen, 83 kiekohallinta. Pitää ottaa huomioon sitten myöskin luistelussa, että ei se ollut nopea, ei se ollut kauhean skilli, ei sillä ollut niin hyvä veto, ei sillä ollut niin hyvä offensiivinen pelisilmä, niin ei sillä vaan voi antaa sitä yli 85 nyt tässä kohtaa. Niin hyvä kuin se olikin puolustuspelaamisessa. Arvidssonilla myös näkyy jotain muitakin selkeitä heikkouksia. Kestävyys 70. Se taisi ollakin toisiksi huonoa. Forsbergin jälkeen siis, eli joo, jätkä oli jo aika rikki ja piti lopettaa ura jo aikaisessa vaiheessa. Siksi moni ei muista tätä, koska ei se pelannut enää NHL:n työsulun jälkeen yhtään. Arvidsson ja Alfredsson on melkein sama asia siellä Ottawassa, mutta kyllä selkeästi on aliarvostetuimpia pelaajia Ruotsin ja muutenkin yleisesti. No ainakin Ruotsin jääkiekkohistoriasta tämä Magnus Arvidsson. Seuraavalla pelaajalla on täsmälleen samat pelipaikat, kokonaisuudet ja roolitukset, mutta silti ihan erilainen loppujen lopuksi jostain syystä pelaajana. 85 Jonas Höglund. Jotenkin mitat sopii tuohon sen ruotsinkieliseen nimeen, Hög. Mutta silti oli kyllä ennemminkin hyvä just nimenomaan niissä laukumisomissa, vaikka se nimenomaan NHL:ään ja Torontoon ja muutenkin hankittiin sen myötä, että se olisi ennemminkin se puolustava osapuoli joissain kärkiketjuissa. Siellä se pääsi pelaamaan ja totta kai kun Sundini sille syötteli, niin hyvin se pystyi tekemään maaleja siellä Torontossakin. Mutta silti NHL-ura jäi yllättävän lyhyehköksi. Ja ehkä siellä oli jotain tekemistä sen luistelun kanssa, koska Höglund ei ollut kovinkaan kaunis luistelijana. Voisi sanoa näin, koska huomaa, että siellä on joku 80 ketteryys. Siis tuo on nyt ihan järkyttävää. Joo, Höglund oli aika tönkkö luistelija kaiken kaikkiaan. Mut ei se loppujen lopuksi estänyt sitä tekemään hyviä maalimääriä NHL:ssä parhaimmillaan. Höglund oli just semmonen hirveä tankki, kömpelötankki, joka kuitenkin pystyi tekemään sitä tulosta. Kokoonsa nähden oli kuitenkin tosi vahva, joo. Mutta ei ottanut mitään jäähyä, koska ei taklannut kuitenkaan juuri ketään siellä. 95 kurinalaisuus, joo. Eikä pelisilmäkään ollut mistään parhaimmasta päästä. 84 syöttäminen. Tämä on tosin oli sitten puolustuksessa myös 87 maalapuolustus, 85 puolustus. Noin on hyviä lukemia. Kyllä se oli sitten loppujen lopuksi top 6 hyökkäjä. En mä nyt tiedä, pitäisikö, oliko sitä Höglundista niin paljon hyötyä alemmissa ketjussakaan, koska siellä se olisi joutunut niin huonojen pelaajien kanssa pelaamaan, että se olisi näyttänyt itse vaan huonommalta siellä se luistelunsa kanssa. Raitin vasen laituri kuitenkin hyvä siellä off-wingissa pelata Sundinin kanssa, kun syötöt tulee suoraan lapaan ja vetää suoraan syötöstä vaan. Mutta tämmönen oli siis Höglund. Ja oho, meillähän on enää yksi pelaaja jäljellä. Ja sen mä periaatteessa näytin jo Suomi-legenda-videossa yhden sekunnin ajan ja jotkut sen myös huomasivat sieltä. Ilmeisesti kun kommenteissakin siitä oli. Mutta viimeinen pelaaja siis tässä legenda-videossa on Samuel Paulson. Jälleen samalla tavalla kuin Arvidsson, mutta Paulson oli jopa vielä enemmän omaan päähän orientoitunut. Mitä jos taas pelannut pakkina? Olisiko se tehnyt mitään eroa oikeastaan? No ehkä sen olisi kannattanut, koska tää oli sentterinä niin hyvä aloituksissa. Samuel Paulson lautti NHL-uransa yllättävän varhain suhteessa siihen, että mikä sen kaavailtu tulevaisuus tulisi olemaan top 9 hyökkääjä potentiaalissa. Bostonissa lähti ura liikkeelle, mutta sieltä kun se matkasi Anaheimiin lopulta, niin siellä Paulsonista tuli just nimenomaan sen Stanley Cup-ranin 2007 mahdollisesti Anaheimin tärkein hyökkääjä.
Paulson oli jopa spekulaatiossa Conn Smythe Trophysta 2007. Oikeastaan se johtui siitä, että Anaheimilla oli niin tasaisesti suorittava joukkue kaikilla ketjuilla. Ehkä ne ei nelosketju, mutta kolme kärkiketjua teki niin tasasta tulosta sieltä läpi playoffien, kun Paulson oli siellä kolmosessa. Oliko se nelosessa vielä, mutta kolmosessa kuitenkin. Ykkös alivoimatappajana, ykkös puolustavana hyökkäjänä. Lopulta se meni tietysti Niedermayerille, koska puolustajana teki yllättävän paljon pisteitä ja näytti olevan siis niin valtaisa pelaaja just varsinkin siinä finaalisarjassa. Mutta silti Paulsonin efforttia niissä pudotuspeleissä ei voida kiistää. Vaikka ei se mikään offensiivinen dynamo ollut, niin silti se jotenkin yllätti niissä 2007 pudotuspeleissä myöskin hyökkäyspään yllättävän tehokkaasti. Paulsonin voisi sanoa, että se oli niinku Arvetson, mutta vähän heikompi vielä offensiivisesti. 82 hyökkäystietoisuus, 81 lämärin tarkkuus, 85 nopeus vaan. Mut jälleen puolustuksessa, 88 puolustustietoisuus, 86 laukausta blokkaaminen ja 89 mailapuolustus. Lisättynä vielä siihen, että sentterinä solid 80 aloitukset siihen päälle. Ja tää dia oli näkyvillä myös lyhyesti Vesa Toskalan yhteydessä Suomi-legenda-videossa, ne jotka sen sieltä bongasivat. Joten siinä oli mun valitsemat 14 ruotsalaista NHL-legendaa 2000-luvulta, mitä mä nyt esittelin tässä videossa. Jatkoa saattaa seurata joskus, mutta toisaalta tää kavalkaadi oli aika logic legit. Totta kai seuraavissa legendavideoissa mä en tuu pääsemään enää katsomaan näin huono kokonaisuus pelaajia, mitä mä nyt tein tässä. Totta kai mä tein Paulsonin innoissani sinänsä, koska sen sit tuli niin erilainen pelaaja, samoin Arvetson. Mutta sitten jotkut oli vähän enemmänkin sitä junttaamista. Höglundia mä en kyllä tykännyt tehdä, mutta mä tein sen kuitenkin. Noin muut oli kyllä ihan kiinnostavia tehdä kaiken kaikkiaan. Ja näiden kokonaisuuksien keskiarvo tässä legendavideossa oli 89, se tulee kaikissa muissa legendavideoissa totta todennäköisesti olemaan ainakin vähän korkeampi. Niin heikkoja kuin Paulson, eli 84 kokonaisuuspelaaja ei kyllä tulla enää näkemään näissä legendavideoissa, mutta ehkä siitä vielä ylöspäin, niin joo. Mutta keskiarvo tulee painottumaan vielä yhä enemmän niihin tähtipelaajiin. Totta kai Ruotsillakin oli niitä, mutta kärki vaan Ruotsilla oli niin kapea. Mutta seuraavilla mailla ei ehkä ollutkaan. Vielä kolme modernit NHL-legenda-sarjan videota eri maista. Nyt on käyty Suomi, Kanada ja Ruotsi. Jatkoa seuraa. Mikä maa? Se on kysymysmerkki. Mut sitä odottelemaan, kun tää oli tässä tältä erää. 14 legendaa myöhemmin. Sen jälkeen vielä 14 ja sen jälkeen 14. 59 legendaa käyty näissä modernin NHL-legenda-sarjan videoissa tähän mennessä. Ja seuraava legendavideon jälkeen 73, sitten 87 ja lopulta 101. Se oli siinä.